Minkäköhän ihotyyppi mulla on? Ei sitä lehdestä varmaan selviä. Millaisia ihotyyppejä on olemassa? Eli on olemassa normaali iho, sitten sekaiho, rasvainen iho ja kuiva iho. Millainen on sitten kuiva iho? No, kuiva iho on semmoinen, että se tuntuu pinnalta tosi kuivalta. Sitten siinä alkaa helposti näkymään just juonteet. Sieltä puuttuu se kosteus, luonnollinen kosteus. No millainen on sitten se rasvainen iho? No, rasvainen iho on semmoinen, että siinä on yleensä vähän isommat ihohuokaset. Ja se alkaa herkästi kiiltelemään. Ja just voi olla aika paljon epäpuhtauksia myöskin rasvaisessa ihossa. No entäs se sekaiho? Onko se niinku vähän sekaisin kaikkea vai? Joo, eli voi olla just esimerkiksi T-alueella nenä, leuka, otsa, epäpuhtauksia, mutta sitten muuten hyvinkin niin kuin normaali iho. Eli mitäs nyt? Voit käydä istumaan siihen. Joo. Eli miten me saadaan selville mun ihotyyppi? Eli lähdetään siitä, että puhdistetaan meikit ensin. Okei. Silmäympärysiho on aika ohutta ja herkkää, eli ei kannata ihan hirveästi. Okei. Että just semmoisia rauhallisia liikkeitä. Mitäs tää on? Eli sitten on puhdistusmaito, jolla puhdistetaan iho. Voit hieroa sitä vähän käsiin. Noin. Ja sitten pyöritellä kasvoille ihan joka alueen käyt läpi. Niin. Eli sitten vielä kasvovesi. Minä laitoin sitä noihin vanuihin. Eli nyt on sitten loputkin liat pois, kun käytetään kasvovettä. Tarvitseeko tätä sitten huuhella pois? Ei, se voi jättää. Okei, että se niinku jää? Joo. T-alue on leuka, nenä ja otsa. Niitä pitää puhdistaa, ettei ala rumistaa. Kiilteleekö sulla iho paljon päivän mittaan? Ehkä vähän välillä. Joo. Pikkasen. Tosta ja sitten leuasta. Joo. Eli T-alue. Joo. Mitään pintakuivuutta? No ehkä ihan vähän täällä otsalla. Joo. Ja sitten on jotakin epäpuhtauksia vähän. Joo, aika paljon mun mielestä. Joo. Eli se menisi varmaan sitten sekaihoon. Okei. Mitkä asiat sit vaikuttaa ihoon? Niin että onko jotain ruokajuttuja? Jos syö epäterveellisesti tai ei ole vettä tarpeeksi, niin ihan varmasti näkyy ihossa. Kuinka usein mun sit pitää puhdistaa mun naama? 5 kertaa päivässä, kun tää on nyt sekaiho. Aamuin ja illoin olisi hyvä. Et ei sen useammin? Ei tarvi. Niin, eli sitten kuorinta. Joo. Saat testata ensin vähän. Noin. Eli siellä on, se on tuommoinen kermamainen, mutta siellä on kuitenkin niitä rakeita. Joo, se tuntuu, eikö se ole aika karhea? Sitten tälleen kevyesti pyörittelevillä liikkeillä. Eli kun sulla oli muutamia epäpuhtauksia siellä, niin höyrytetään ihoa, jolloin saadaan se tali sieltä nousemaan paremmin pintaan ja sitten poistetaan niitä epäpuhtauksia. Eli tällä otetaan, tällä reunalla vähän tälleen pyöritellään. Saadaan sieltä ne ihomadot nousemaan. Okei, joo, mä oon valmiina. Apua. Eli tuo höyry kyllä pehmitti tämän ihon tosi hyvin. Täältä lähtee helposti. Enkä edes satu. No hyvä. Hyi, mä näen mitä sen raudassa oli reikä ja sit siellä oli mun finnit jäänyt sisälle. Ja sit mietin vielä desillä. Voi haista vähän inhottavalta ja kirpasta niistä kohdista, joista on otettu. Sitten laitetaan naamio. Joo. Tämä on tämmöinen kosteuttava ja rauhoittava, että kun iho alkoi vähän nyt punottaa tuon mekaanisen puhdistuksen jälkeen. Nyt levitetään semmoinen paksuhko kerros sinne iholle ja sitten annetaan vaikuttaa ja poistetaan lämpimillä pyyhkeillä. Joo. Kuinka usein sitten tällaista naamiota pitäisi laittaa? Sitä voisi käyttää silleen noin kerran viikkoon. Joo. Sitten laitetaan vielä kasvovesi. Joo. Miksi se laitetaan naamion jälkeen? Eli se jättää iholle semmoisen raikkaan tunteen, mutta ei ole mikään pakko käyttää kotioloissa. Et jos niinku haluaa semmoisen niinku freshin ja raikkaan fiiliksen, niin sit voi laittaa. Joo. Silmäympärysvoiteen käyttö kannattaa aloittaa, kun aloittaa meikkaamisen. Joo. Koska silmäympärys-iho on niin semmoinen herkkä, että sit kun aloittaa just meikkien puhistamisen ja tämmöisen, niin sitä ihoa kannattaa hoitaa. Sitten laitetaan vielä loppuvoide. Eli otin tuolta tuommoisen kosteuttavan voiteen. Kiitos! Onks mun naama freesi? Hei! Kivan näköinen naama. Filee ja puhas. Vähän punottaa, mutta ei se mitään. Joo. Nyt mä tiedän, miten mä hoidan mun ihoa. Aamu ja illoin pitää puhistaa. Ja sitten kuorinta ja naamio kerta viikkoa. Eiks vaan? Joo, yes, kyllä. Mahtavaa. Kiitoksia! Kiitos!